Morjesta sinne ruudun toiselle puolelle ja tervetuloa kanavalle. Ja nythän meillä on taas vuorossa kuukausiraportti ja käsittelyssä maaliskuu 2025. Pistetään tähän väliin pieni pätkä musiikkia. Tule mukaan, viivo taipaleelle, pääset mukaan seikkailuun näkemään uutta ja mielenkiintoista, tutustumaan moniin paikkoihin erilaisiin. Tule mukaan. Ehkä toi tauko riitti musalle. Mut jees, ei mitään. Mennään perinteiseen tyyliin, niin kun kuukausiraportti kerta on, niin suoraan asiaan. Ja tuossa jollakin kohtaa näkyy pitkä lista kanavajäsenistä. Kiitos ihan koko porukalle. Olette mahtavia. Tai siis olet. Mut joo, mennään asiaan. Maaliskuun aikana Tube-tilastojen mukaan mä oon julkaissut 6 videoa ja 7 shorts-videoa. Ja nyt mä jaksoin ottaa sen verran asiasta selvää, tai siis vertailla tuota aikajanaa tuo tilastoissa, niin tässä tiedoissa se näyttää myös ne videot, mitkä mä oon laittanut niin, että ne näkyy Tube-tuomolle, eli kanavan jäsenille, mutta ei vielä julkisesti, mutta on toki tulossa julkisiksi. Et se näyttää myös semmoista, että noi ei välttämättä ole se määrä, mikä juuri sulle on tullut nähtäväksi. Mutta jos sä haluat nähdä videot ennakkoon, kuten hän, niin kanavan jäseneksi saa liittyä. Mutta mä oon todella tyytyväinen jo siitä, että jos liittyt, tai siis tilaat kanavan, vaikka et liittyisi jäseneksikään, se on jo valtava hieno teko. Jos et ole sit jo tilannut. Mutta seuraamaan tilastolliseen asiaan. Te tykkäyksiä te naputtelitte 387 kertaa. Se on hyvä määrä peukkuja, mutta niitä voi aina pistää lisää. Jakoja oli 48 ja kommentteja 38. Laittakaa noita kommentteja ilman muuta aina, jos tulee jotain mieleen. Niitä on todella kiva lukea. Ja ne totta kai lisää kanavan näkyvyyttä. Ja mä lupaan, että pyrin lukemaan jokaisen ja pyrin huomioimaan jokaisen kommentin. Ja myös vastaamaan jokaiseen kommenttiin. Jos ei muuta, niin ainakin, että kiitos kun kommentoit. Mutta pyrin huomioimaan kaikki, että ei ne ole pelkkää liipalaapaa mulle. Ne on todella tärkeitä ja hienoja juttuja. Sitten noihin tarkempiin, tai no, miten niin tarkempiin, mutta muihin tilastollisiin asioihin. Katselukertoja maaliskuussa oli 13 822. Jälleen todella hyvä lukema. Shorts-videoista tuli tällä kertaa aika paljon, kun niitä toki tuli, niin kuin tuossa tuli jo ilmi, niin julkaistua jonkin verran. Katseluaika nyt mulla ei ole lasee päässä, näeks mä 898,7 tuntia. Ja sitäkin kun miettii, että en olisi ikinä uskonut tällaisia lukemia, näitähän nyt on ollut jo pidemmän aikaa, viime ja edelliskuussa jopa vähän enemmän. Niin kun ajattelee siihen, että ihminen tekee noin 160 tuntia kuukaudessa töitä, ja te olette kattonut videoita melkein 900 tuntia, niin ei voi oikeasti käsittää. Ja silti tämä mun kanava on hyvin pieni kanava kanavien joukossa. Tilaajamäärä kasvoi 21. Tämä on asia, mille pitää ehdottomasti taputtaa. Toki on ollut parempia lukuja esimerkiksi kuukausi sitten, mutta aina se ilahduttaa todella paljon aina, jos saa uuden tilaajan. Se on mahtava juttu. Iso kiitos siitä teille. Ja sitten tämä aina kaikkia kiinnostava, kun suomalainen on peruskateellinen luonne ja muuta, että
kuinka paljon se Timo nyt sitten maaliskuussa meni ja tienas tällä YouTube-toiminnallaan, niin se oli tommonen 40 euroa 47 senttiä miinus verot. Et kyllähän siitä se 30 melkein jää verojen jälkeen. Et onhan se nyt hurjaa, lähes euro per päivä, niin melkein sillä jo elää. Mutta on mulla ollut tässä kuussa, hetkinen, ei muuten ollut maaliskuussa, kun ne tuli huhtikuun puolelle, niin tähän toimintaan niin liittyviä kulujakin. Varmaan ainakin joku teistä on nähnyt sen videon, kun julkaisin tuosta näytön asennuksesta, niin se oli ihan yksinkertaisesti editointitoimintaa varten. Et kyllähän siihen muutaman kuukauden YouTube-tulot meni ihan siihen asiaan. Mutta eipä tätä toisaalta työnä tehdäkään, vaan harrastushan tämä on, ja harrastuksenhan periaatteessa kuuluukin maksaa. Mutta joo, moni on varmaan myös huomannut sen, että meikäläinen on muuttanut toiseen kaupunkiin, kuntaan, Lappeenrannasta pois ja naapurikunta Lemille. Ja mä varmasti tuun siitä syystä tekemään niin kuin Lemin alueelta. Ennenkin mä oon tehnyt täältä paljon videoita, mutta enemmänkin. Et varmaankin, ainakin suunnitteilla on tehdä pieni semmonen Lemi-informaatiopakettikin, kunhan itekin ensin tässä kyllähän paremmin tutustuin ja muuta. Mutta ainakin tähän asti on viihtynyt ja tykkään tosta rauhallisuudesta, mikä täällä on, ja luonnonläheisyydestä. Ja sitten yksi asia, mikä mulla on niinku käytännössä jäänyt ja unohtunut. Mä huomasin sen, kun näin sen tuossa muuton yhteydessä, niin mä aikanaan arvoin Timon Taipale kahvikupin. Mä teetin niitä kolme niitä oli numeroituja kuppeja 1–3. 3 ja 2 on arvottu, mutta se 1 on mulla tuolla kaapissa edelleen arpumatta. Niin tässä tämän kuun aikana tuun julkaisen videon, missä sitten annetaan ohjeet, miten voi osallistua arvontaan. Arvotaan se kuppi jollekin. Toivottavasti onnelliselle, jolla se menee oikeasti käyttöön. Juo sitten kahvia, kaakao, teetä, mitä tahansa lämmintä siitä. Mutta tämmösiä. Ei mulla varmaan muuta nyt tähän kuukausikatsaukseen muuta kuin, että missä se Tuomon nimi onkaan, niin Tupe Tuomon seuraavaksi tuohon listalle saa liittyä. Ja jos et ole tilannut kanamaa, niin nyt klik, paina, klik. Jes, se on moro, nähdään taas.